alkaa ohjaamaan ihmisen elämää, ja sehän on se optimaalinen suunnitelma. Itsekin aikanaan, kun oman elämäni herrana pyörin, niin minun elämäni meni haaksi rikkoon ja täysin karille monta kertaa, ja ihmettelin, että tästä ei mitään tule. Ja moni meistä on varmasti, niin kuin Jukka, ja moni meistä on hyvin syvälle mennyt elämän yössä ja tuntenut voimattomuutta ja kokenut, että aivan maanpäällinen helvetti niiden omien valintojen tähden. Mutta kun ihminen saa antaa elämänsä Kristukselle, niin hän alkaa kuljettamaan pois niistä pimeyden laaksoista ja alkaa viemään kohti parempia päiviä. Ja se on ollut suuri ilo. Ja siinä se herruus tulee. Kun me rukouksin pyydämme, että Jeesus ohjaa elämään, niin hän kyllä ohjaa ja joka päivä arjessa ja juhlassa sitten vie, minne sitten haluaa. Mutta ainakin ne valinnat on aina 100 kertaa parempia kuin minun omani. Ne eivät vieneet tuonne synnin ja synkkyyden yöhön. Näinhän se sanotaan maailman tunnetuin psalmi, eli 23, että Herra on minun paimeneni. Hän vie viheriäisille niityille ja virvoittavia vetten tykö. Niille aika harva ihminen lihassa löytää. Yleensä ne on sitten jotakin muuta. Ehkä jokin suota ja synnin yötä, mutta hän vie viheriäisille niityille. Amen.